No niin, jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Viimeksi mä teinkin 5 kenttää. Joo. Niin tänään mä teen... Ehkä mä teen tän maan loppuun. Eli 1, 2... Sinun on palattava takaisin ennen kuin voit jatkaa eteenpäin. 2 kenttää plus bossi. Suorita siis planeettojen välisen risteyksen polku. Mä luulen, että ensi kerralla ehkä sitten tän maan kaverikentät voitais tehdä. Mutta nyt mä jatkan tätä yksin peliä tällä kertaa. Ai niin, mä lisäsin mun hahmolle tommoset söpöt nallekorvat. Mun mielestä ne sopii. Hehe. Oh no, noin paljon pisteitä taas. Oi voi voi voi. Ja taisi olla 5. Oi oi, 5 kuulaa. Mit kummaa? Ahaa, toi on vähän niinku teleportti. Voi hitsi. Niin, mä en tykkää tämmöisestä. Vielä katsomassa, mitä tonne jäi, mutta... Yikes! Miten mä... Oi hitsi, tää on vaikeeta ohjaa tätä hahmoa tässä. Kamera nyt vähän. Hei, mit... Oipä. Eli tuolta ei pääse niinku enää. No, nyt mä menen tutkii sit sen toisen puolen. Ei ku, okei, no ei ollut toista puolta. Miten mä voin tossa niinku olla menettämättä elämää? Täällä, tänne mun piti tulla. Uuuuch, patch, patch, mähmä. Toi tuli nopeammin toi laaseri. Sanon nyt, että mä kuolen vielä tässä kentässä. Edellinenkin oli liikaa. Joo. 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 No. Oh no, hei hei.
Onks tuolla jotain? Ei oo. Se meni hilkulle. No mä sain tonne. Että... No niin, nyt takaisin. Tänne minne. Pitääkin. Eiks mä voi vaan jotenkin skipata niinku... Kun mä osun tohon kumminkin. Tai siis... No, tää ei oo mun kenttäni. Mä olin just sanomassa, että mä en oo saanut yhtään kuulaa. Tää oli ihan... Oh my god, tää oli post eko. Ja menee jo hermo melkein. Miten mä tohonkin pääsen? Hei peli, haluisitko nyt vähän neuvoa, miten mä pääsen tohon? Osaa hypätä tää ahmo tommoses sivusuunnassa. Mitä nää nyt on? Niin mut, no joo, joo joo. Tää on yhtä raivostuttava kuin viime kenttä. Niinku oikeesti. No. No. Mit? En mä pääse tohon. Hää? Ei, mä tuun kuolee tässä. Mä tuun menettää mun kaikki elämät, koska mä en osaa ajoittaa tota... Itsin heittoa. Mun pitää ekana päästä tonne. Mut jos mä ammuankin liian aikasi. Fuck you. Juu. Mitä mä pääsen tonne? Voiks mä saada... Miksei... Aa. Ei, ei, ei. Aa, okei, okay, no. Hei. Voi hitsi. Mä haluan elämää, hei. Joo, en tosiaan tuu. Mä en tuu saamaan pisteitä, mä en tuu pääse kuolematta, mä en tuu saamaan kuulijakaan varmaan. Wow, wow, missä mä olen? Thank you.
Saaks tästä oikeesti? Tuleeko noita koko ajan lisää? Ei, no mähän teen... en mä voikaan fuskaa. No. Mitä toi hyödyttää, et... No. Ei. Mitä toi toisella puolella oleva tekee sit? Sielläkin on tommonen... Voi. Voi. Lastenpeli. Mun pitää olla tänne samaan aikaan. Monero. Ei näin. Mitä? Minne mä... Mihin mä putosin? Haluuks tää peli niinku neuvoa, et... Miten mä pääsen tonne? En tästäkään. No, pääsen mä täältä. Ahaa. No mut kuulat mä oon saanu ne. Jotain positiivista tähänkin kenttään. Ja oonhan mä melkein saamassa jo pronssia. Melkein. Mikä tää on? Mistä toi on otettu? Ei, onks... Eiks tänne jotain? Ei, ei koe. Varmasti voin vaikka lyödä vetoa, että kuuluu mikkiin. Täällä on bonus, eiks niin? Mä arvasin. Siinähän sinä olet, ystävä hyvä. Tämä paikka suorastaan kuhisee lampsuttajia, mutta enää en jää niiden ansaan. En todellakaan. Sekasorto hajottaa koko käsityömaailmaa. Lampsuttajia on kaikkialla ja jopa tätä paikkaa pitävä mukava keinotekoinen neitikin käyttäytyy omituisesti. Perehdyn asiaan heti, kun pääsen alas täältä. Haluaisitko muuten tämän löytämäni matkamuistelun? Joo, joo, haluan. Se taitaa olla avaruustykin kuula, joka on varmaankin ammuttu jostakin tänne telakoidusta avaruusaluksesta. Ja sitten takaisin töihin. No niin, ei mut puutu kuin vaan yksi. Hei hei! Hei hei ja näkemiin. Tästä tulee vaikeat. Kunhan mä saan edes jotain tuplapisteen, niin mä oon tosi iloinen. Hei! Mulla kaikki! Mulla kaikki!
saanut kaikkea tuhlana. Hei, mitä siellä on? Aha. Siis 8000. Ei se ehkä mahdottomuus olisi, mutta ei saisi vaan näin paljon kuolla, mitä minä olen nyt kuollut. Ei, mut... okei. Tässä pitää rahaa. No, sinne jäi mun pisteitä. No, mä en voi mitään. Tarpeeksi lähelle. Mä sain hopeeta. Yes, yes. Hyvä, hyvä. Okei, no yli 1000 pistettä. No mä kyllä varmaan kuolin monta kertaa. Mä varmaan kuolin ton 1000 pisteen edestä. Ehkä. Eli pisteet kun mä saisin, niin sit mä saisin ton lahjan ja sit kuolematta. Kuolematta. No se on varmaan ehkä haastavin, vai en mä tiedä. Ehkä noi kaikki kolme juttua sais kerralla, mut... Tää meni niinku 100 kertaa paremmin kuin toi edellinen kenttä. No siis... Siis jos mä mietin, mä sain tosta ekalla kaikki kuulat. Ja tästä mä sain vain yhden, tästä mä sain vain yhden. Niin on mennyt kyllä aika surkeasti. Nää ekat kentät. Ehkä mä teen noita koetuksia kans tänään. Mä luulen, että niitä on ehkä muutama kertynyt. Mä voin nyt katsoa, millainen keräilyjutska täällä on. Ai tämmönen taas. Valmistaudupa nyt keräilykellojen tulvaan! Mä oon kyllä aika ihmisiä. En mä tiedä, olisiko tää nopeampaa näin. Siis tuleeko näitä koko ajan lisää? Saat sen näyttämään niin helpolta, niin, vai yksi asia tiedä. Puuttuu? Aa, 10 sekkaa. Hei, hei, hei. Kello tikittää. Pidähän kiirettä. No ei mulla paljon tähän jäänyt. Mä sain ton aika tyhjäks kumminkin. No ja oja, kelpaa. Pitäis noita vaatevarastoakin saada täydennettyä, niin... No niin, mut nyt jatketaan seuraavasta kentästä.